Nuoriso, ootteko tekin kyllästyneitä, kun maailmassa ei puhuta lukiolaisuudesta juuri mitään? No hei, meillä on tähän ratkaisu. Lukiopod, lukiolaisten podcast. Keskustellaan ja pohditaan painavia asioita ja jutellaan lukiolaisuudesta ja lukiossa opiskelemisesta. Joten laita kuulokkeet päähän ja tuu meidän seuraan. Täällä on Vellu ja Nikita ja Lukiopod. Moikka kaikille taas! Täällä me ollaan Lukiopod. Moikka, mä oon Vellu. Mä oon Nikita. Mä oon Susanna. Lukiopodin jaksot ovat kuunneltavissa Spotifyssa ja YouTubessa @lukiopod. Löydät myös meidät somesta, Instagramista @lukiopod sekä TikTokista @lukiopod.podcast. No niin, päästään tänään puhumaan meidän vieraan Susannan kanssa Mute-linjasta. Ensinnäkin kerro omin sanoin, mitä tää tarkoittaa? Se on Lappeenrannan Lyseon lukiolla oleva musiikkiteatterilinja. Ja siellä voi opiskella kaikkia taideaineita ja kaikkea taiteen liittyvää, ja sitä painotetaan enemmän lukio-opinnoissa. Mutta tätä voi kuitenkin käydä muissakin lukioissa siksi. Kyllä. Joo. No haluaisit sä sanoa vaikka ensin, että mistä sä tuut, kuka sä oot, millä luokalla sä oot, ja vaikka mainitsit lukio, niin sano lukio vielä uudestaan. Me on Lappeenrannasta ja me käyn Lappeenrannan Lyseon lukiota ja me on 3. ABI musiikkiteatterilinjalla. Yes. Ja minkä ikäinen sä muuten oot? 18. Nice. Okei. Kiinnostavaa. No tänään just päästään puhumaan vähän tästä linjasta ja sen kohteista, mielenkiinnoista kaikkea pääset kertoa meille. Mä en itekään tiedä tästä Mute-linjasta paljon oikeastaan, vaikka onkin käynyt vähän kursseja jotain siihen liittyen. Haluaisit sä vaikka eka sanoa, että ensimmäisenä, jos joku kysyisi sulta, että mikä ihme on Mute-linja ja miten sä kuvaisit yhdellä lauseella, mä pidän tämmöisen kovan pistarin, niin yhdellä lauseella kuvaat Mute-linjaa. Se on sellainen yhteishenkeä nostattava ja yleissivistävä myös niin kuin musiikillisesti ja taiteellisesti. Joo, tällä itse ex-teatteriharrastajana nähnyt sen teatteripuolen ja se ehdottomasti kasvattaa ihmistä ja ympäristönä hyvin positiivisella tavalla mielenkiintoinen. Ja että tällaista voi opiskella meidänkin kotikaupungin Lappeenrannassa, niin on kyllä tosi hienoa. Mutta Susanna, milloin sulle sitten tuli ilmi, että mä menen Mutelle? Koska mä tiedän, että sä oot harrastanut teatteria todella pitkään, niin oliko se vaan tällainen itsestäänselvyys vai olitko ehkä ajatellut jotain muuta, esimerkiksi jotain kansainvälisyyslinjaa tai muita suuntauksia? No, oikeastaan se oli itsestäänselvyys, koska Lyseo on tosi hieno lukio. Se on hieno ulkoa, se on punatiilirakennus ja siellä oli musiikkiteatterilinja, niin se oli automaatio, että mä menin sinne. Eli punaiset tiilit on Joo, kans kova punaiset vaatimus. tiilitalot. Joo, no onhan Lyseo tosi hieno. Se on. Tunnettu Lappeenrannan Rakuunamäki on tästä punaisesta tiilirakennuksesta. Mikä on sun mielestä paras asia, mitä sä oot oppinut kautta kokenut Mute-linjalla? Ehkä enemmänkin niinku sosiaalisuus uusien ihmisten kanssa. Et meidän täytyy puhua kaikkien kanssa ja esiintyä kaikkien kanssa ja ymmärtää toisiamme silleen, vaikka ei sanottaiskaan mitään. Yhteistyö ilmeisesti on sitten myös kova teema. Eli oppi ns. Näkemään se, mitä ihminen ajattelee. Tästä ollaan muuten puhuttu paljon sun kanssa, että pystyt ns. Näkemään, mitä se ihminen ajattelee pelkästään ihan katseella. Ja mäkin olen sen huomannut ja aina ollut sellainen, että vau, telepatiaa. Kehon kielikin varmasti vaikuttaa siihen. No vuorostaan, mikä on sun mielestä sitten huonoin puoli tässä linjassa? Tai vaikka kehityksen kohde, ihan mikä tulee mieleen? No ehkä, että jos on jollain painotuslinjalla, esim. Musiikkiteatteri, niin yleensä lukio-opinnot kestää paljon pidempään. Esim. Vaan meidän luokalta valmistuu 6 nyt, ja me on yksi niistä, että kaikki muut 20 jää sitten 3,5 vuodeksi tai pidemmäksi aikaa tekemään opintoja. Mikä sulla oli sitten, jos haluat kertoa, niin mikä saa sut valmistumaan aikaisemmin kuin muut? Mä oon aika nörtti, niin mä
valmistun nyt, koska mä kirjoitin jo 2. aineita. Joo. Joo. Niin sit mä kirjoitan 3 kertaa putkeen ja mä sain kaikki kurssit nyt lukulomalle, Noniin. mitä mä en oo käynyt. Ja... Joo. Joo. Mutta jos palataan hieman sun lukiouran alkuun, niin monelle se muutos peruskoulusta lukioon on aika suuri, jollekin se on helpompi. Niin minkälaista se oli sinulle? Minkälainen oli sinun eka vuosi lukiossa? Piti opetella lukemaan, koska niin, mä en osaa lukea kokeisiin. Mä olin päässyt kaikki vaan lukematta läpi. Joo. Niin sit tajusin, että oikeasti pitää opiskellakin, että se oli kulttuurisokki. Varmasti monelle lukiolaiselle. Ja yläasteella voi tulla hyvinkin tämmöinen monissa kouluissa ja monilla ihmisillä, mitä itsekin on puhunut kavereiden kanssa, tulee tämmöinen ajatus, että yläasteella ajatellaan, että lukio on tosi vaikea ja se on niin iso steppi mennä sinne. Mutta itse sitten mulla oli se kokemus, että kun mä menin lukioon, mä tajusin, että hetkonen, nyt tästähän puhuttiin kyllä vähän liian ylipuhuvasti. Et varsinkin ehkä siihen tulee sit, jos on linjaopiskelija, tulee vähän ekstra tämmöistä, harteille asiaa, duunia tämmöistä. Mutta sitten kyllä sen huomaa, että yläasteella sitä kyllä jännittää, ja ihan on ok jännittää. Lukioon tuleminen on iso vaihe, ihan samalla tavalla mua jännittää tällä hetkellä, kun mun pitäisi mennä yliopistoon, niin mä oon vaan sellainen apua, mun pitäisi valmistua lukiosta eka edes. Että se varmasti kyllä näkyy. Sama fiilis. Mutta sitten myös kun sitten päätit, olit silloin ihan yleishaussa sitten valinnut, että Lyseon mutelinja, niin minkälaisia odotuksia sulla oli tästä, vai oliko se niin kuin ihan ilmiselvä se, mitä siellä tehdään? Esimerkiksi jos sulla oli jotain tuttavapiiriä. No, minä hain täysin sokkona. Koronan takia ei ollut mitään infoja tai mitään, ei päässyt näkemään. Ja sitten minä vaan päätin, että no tonne minä menen ja ei sillä muuta, ei ole parempiakaan vaihtoehtoja. Oisit sä tällä jälkikäteen sanonut, että siinä olisi ollut hyvä, jos olisi ollut vaikka joku esittelyvideo, sit kertaa ei pystynyt tämmöisiä esittelyiltoja? Joo. Olisin sitä mieltä. Toi on mun mielestä aika mielenkiintoinen aihe kanssa, että olisi mun mielestä kiva, jos linjoista voisi tehdä tämmöisiä esittelyvideoita enemmänkin kuin vaan se, että puhutaan esittelyilloista, koska nuoret ei oikeasti mene esittelyiltoihinkaan. Ei. Hyvä, että mä olin yksi päivä mainostamassa esittelyillassa, ja siellä oli vanhempia vaan. Mä vaan katsoin, että tekö tänne kouluun tuutte? Että se olisi kyllä hyvä, että pääsisi kiinnostamaan niitä nuoria vielä enemmän. Mitä sä sanoisit, että millaiselle ysiluokkalaiselle tai jopa nuoremmallekin ihmiselle sä voisit suositella mutelinjaa? Kaikille, ketkä tykkää taiteesta. Se voi olla mitä vaan musiikkia, kuvataidetta tai teatteria. Ja se on kyllä kokemus niin kuin itsessään, että ei välttämättä tarvii edes tykätä taiteesta. Mikä noista 3 sulle on niin kuin läheisin tai mielenkiintoisin? Ehkä teatteri, koska mä oon ollut näyttelijä aika pitkään, niin se tulee luonteesta, että mä pystyn siihen, niin se oli niinku automaattista, että mulle sit oli niinku helpompaa mennä sinne opiskelemaan. Onko sä miettinyt, että olisiko sulla sitten näyttelijän ura joku vaihtoehto vai? Oon miettinyt, mutta mä tykkään paljon taloudesta ja ylipäätään laista ja kaikesta sellaisesta. Niin mä veikkaan, että sivutyönä joku juontaja voisi olla kiva. Toi on kova muuten. Mä oikeasti mietin ja arvostan siis ihmisiä, jotka haluaa lukea lakia tai lääketiedettä. En pysty itse kumpaakaan. Mut siis joo, toi voisi olla... Sunhan pitäisi vaan siis mennä näyttelemään johonkin tämmöiseen lakisarjaan. Joo, tämmöiseen vähän niinku Suits tai tää, mikä on Netflixissä tää Pukumiehet. Ehdottomasti yksi mun lempisarjoista. No niin, kato hei! Mäkin oon kattonut sitä. Se oli ihan yllättävän hyvä oikeesti kyllä. Varsinkin se oli hauska, kun mä en edes tajunnut siinä alussa, että se Rachelin näyttelijä on se Englannin prinssin puoliso. Se oli aika... En miekään. Mulle selvisi se vasta joskus viikko sitten. Oho, joo. No vähän mutelinjasta vielä. Mitä sä sanoisit, että jos sä saisit jokaisesta noista eri aineista, eli teatteri, kuvaamataito sekä sitten musiikki, mitkä on niistä top semmosia kokemuksia tai tapahtumia, että tulee niinku mieleen heti muistona, että esimerkiksi? No,
Meidän kotiluokka on kuvisluokka, niin kuvisluokasta on sellaisia paljon muistoja. Paljon on tehty tauluja ja mitä kaikkea siellä on väkrättykään aina. Ja sitten musiikin-luokasta meillä on tosi ihana musiikin opettaja ja hänen tunnit on aina niin ihania, niin niillä on kiva olla. Ja teatteritunnit on samassa paikassa kuin musiikin tunnit. Joo. Ootteko te päässyt siis tekemään näytelmiä ja tämmöisiä teatterissa? Joo, me ollaan tehty musikaaleja ja yleisesti tehdään aina musikaali, mutta eri tiloissa. Lappeenrannan kaupunginteatterilla on yleensä joka toinen vuosi. Ja sitten jossain muualla, esim. Rakuunamäen juhlatilalla on ollut musikaaleja ja kaikenlaista. Mikä sun suosikki on ollut vuosien vaihteella? Tunteellinen kone, ehdottomasti. Mitä sä silloin teit? Mä en muista, vaikka Mä olin itse. näyttelijänä. Joo. Oliko sulla sit mä- rooli semmonen joku tietty vai? Ei ollut tiettyä roolia, koska mä olin ykkösellä silloin, niin ei ykkösille annettu mitään. Joo, okei. Mutta mä olin lavastajana, puvustajana myös. Toi oli. Joo, siis mulla on vähän harhakuvia tai tämmöisiä harmaita muistoja itsellä, kun siitä on vähän kauan aikaa. Mutta se oli oikeasti ihan sika-ihana nähdä. Mä siis tykkäsin tosi paljon itsekin olla mukana siinä projektissa. Mutesta muuten tollanen, että mullakin on missään mutekurssilla ollut, mutta haluan kyllä ehdottomasti kertoa terveisiä, että jos kuulee tuonne Lyseon puolelle. Eli mä kävin musiikki ykkösen Lyseolla ja ehdottomasti Lealle terveisiä. Se oli kyllä tosi hauska kurssi ja mä arvostan. Myös nytkin käyn Kimpisessä hyvin aktiivisesti, niin kun kaikki on tosi hyviä, että ehdottomasti Katarinalle siis on terkut, että tälleen lukioaikana innostuu tästä musiikin teosta ja ollut kiva käydä molemmilla opettajilla. Jep. Toi on tosi kiva tietää. Onko sulla muuten onko teillä siis eri opettajat jokaiselle noille 3 aineelle vai? On sellaisia mute-opettajakokonaisuuksia, että äikän opettajista tietyt on mute-opettajia ja sitten ne toimii myös välillä niinku ohjaajina. Ja sitten meillä on yksi musiikin opettaja ja sitten meillä on teatteriopettaja vaihtuu välillä riippuen vähän teatteriopettajien tilanteesta, mutta meillä on yleensä joku opettaja meidän koulusta tai sitten joku ulkopuolinen teatteriasiantuntija. Joo. No entä sitten musiikin puoli? Mikä sulla siinä? Onko sulla siinä jotain kiinnostavaa puolta? Joo, no minä laulan levottomissa kuorossa ja minä on sopraano ja Lea just vetää tätä kuoroa. Ja se on kyllä yksi parhaista asioista, mikä on Lyseossa. Oot sä ite mitenkään musiikallinen muuten, että osaat sä soittaa esim. Jotain soittimia tai? No kyllä minä silleen vähän kaikkea soitinta osaan soittaa, mutta en mitäänkään hyvin. Esim. Rummut ja sähkökitara ja basso, ne menee silleen vähän. Perustaso, niinku semmosia. Joo. Mut toi on kyllä mielenkiintoista, siis mä oikeesti haluaisin itekin opiskella taas. Siis mä jossain vaiheessa koitin opiskella tai opetella siis kitaran soittoa, mutta se oli hirveä pettymys. Se ei oikein tuntunut hyvältä, varsinkin kun mä oon siis vasenkätinen, mutta sit mulla oli oikeakätinen kitara. Se ei vaan ihan mennyt ihan. Kamalaa. Jep. Mutta kaikki tollainen myös soittaminenkin, niin jos voi olla mutelinja tai voi olla myös ihan vaan tavallinen linja, niin se on kyllä hienoja taitoja ja se on tosi jännää, miten lukiossa sit ehkä pääseekin oppimaan sen perustason ihan vaan muusatunnilla soittamalla. Ja voi kyllä ehdottomasti tällaisena tiedelinjalaisena yhteiskunta- ja talousoppilaana, että kun ottaa niitä musiikkikursseja kanssa, niin se on kyllä tosi helpottaa kans sitä niin kuin päivää, koska siinä pääsee vähän niin kuin johonkin muualle. Ja sama myös teillä muutellakin varmasti, että nyt pelkästään näyttele tai soita, vaan teilläkin on ihan tavallista kouluhommaa. Ja niin se on kyllä kiva. Joo. Koen siis samaan, mulla on itse siis, ehkä enemmän näkyy toi taide, että mulle se taide on ollut se breikki noista perustunneista. Mutta itekin siis mä tykkäsin käydä musan kurssin ja siis sain ihan hyvän numeronkin musiikki ykkösestä. Ja mä itse asiassa olin viime vuoden, mitäs vuotta silloin elettiin sitten, kaksi vuonna olin muistaakseni
laulamassa, tai 21, silloin kun oli siis korona-aika, niin toi Lucia-laulut tehtiin etänä, ja mä olin silloin laulamassa siinä itse. Et se oli tosi kiva. Mä muistan, kun mä tänä vuonna, tai siis viime vuonna joulun näin ton Lucian, niin sitten tuli ne sanat yhtäkkiä mieleen. Mä olin sillä, mitä tämä on? Unohdin jo tämän kokemuksen. Mutta laulaminen on siis tosi kiva. Itse kyllä tykkään ehkä tehdä sitä yksin kotona silloin, kun kukaan muu ei ole katsomassa. Että ei ole ehkä niin lahjakas toi mun taito. Osaan ehkä yhden kiinalaisen biisin ulkoa ja välillä mietin, että lausunko mitään. Oikein siis. No, kun mutelinjana ei ole pelkästään taiteen tekemistä, niin kuin jo sanoinkin, niin miten mutelinja näkyy teidän muissa kursseissa? Meillä on välillä kursseja, mitkä on yhdistetty toisiinsa, missä on kaikkia mute-opettajia opettamassa. Ja ne on samassa jaksossa, niin sit siinä käydään esimerkiksi äikkää ja kuvista. Käydään jotain valistuksen aikaa taiteen näkökulmasta ja kirjoituksen näkökulmasta. Ja siihen voi yhdistää myös musiikkia, niin kuin musiikin aikakausia ja historiassa historian aikakausia. Tällaisia meillä on ollut. Toi on fiksu. Miksi tätä ei käytettäisi muulloinkin? Mä haluan tommosia. Onko tuossa sitten niin kun, jos vaikka on historian kurssi, missä perehdytään vaikka kuvataiteeseen, maalauksiin, taideteoksiin tai musiikkiin, niin onko siinä sitten se yksi hissan opettamassa vai tuleeko sieltä niin kun apua sieltä taiteellisesta puolelta? Meidän historian opettaja on itse asiassa yksi mute-opettajista. Se on meidän luokanohjaaja ja se hoitaa ryhmänohjaaja itse asiassa. Ja se hoitaa kaikki levottomien rahastot ja kaikki neuvottelut ja businesspuolen tästä. Okei. Mut joo. Onko teillä sitten niin pakollisia tällaisia yhdistelmäkursseja vai sit onko se vaan vaikka hissanelonen, missä itse asiassa perehdytäänkin taiteeseen, niin onko sitten siinä vaan tällainen mute-aspekti, vai onko se ihan erillinen oma kurssi? Niitä voi olla molempia. Okay. On nähnyt molempia, mutta sitten, että niille kursseille ei pääse muuten ulkopuoliset, niin, mutta sitten taas ne, ketkä ei pääse niinku sille kurssille, niin ne voi laittaa opettajalle viestiä, että ne ottaa jonkun muun kurssin siitä tilalle. Okay. Ja sitten se toinen opettaja ottaa sen jotenkin huomioon ja käy vähän niinku enemmän sitä taiteellista näkökulmaa. Onko se sitten niinku pakollisia kanssa jotkut niistä? No ei ole sinänsä pakollisia, mutta ne olisi hyvä käydä. Onko mutelinjalla muuten mitään pakollista? No kaikki samat kuin normaaleillakin lukiolaisilla. Entäs tällaiset kurssiyhdistelmät, niin kun on jos on kurssiyhdistelmä, missä niin kuin puhutaankin taiteesta ja historiallisesta näkökulmasta ja sitten ehkä myös sitä niin kuin tavallista kurssin aihetta, niin kuormittaako se? No ei oikeastaan. Se ehkä helpottaa jopa, kun pääsee niin kuin monesta aineesta käsittelemään saman asian ja niin kuin eri aikakausi menee eteenpäin normaalisti ja sitten niin kuin pystyy yhdistämään ne niihin eri aineisiin. Niin. Vähän niin kuin 2 yhdellä iskulla. Just näin. Mikä se sanotaan? Kaksi kärpästä yhdellä. Niin, mutta 2 kurssia yhdellä istumalla. Aika hyvä. Tämä yes. Tosi mielenkiintoista. Hei, kiitos tosi paljon, että pääsit nyt puhumaan ja kertomaan meille mutelinjasta. Me vielä todellakin päästään puhumaan kaikkea muuta, joten lähde meitä seuraamaan ja klikkaa vielä part 2 eli kakkosjakso, missä Susanna vielä pääsee meidän kanssa keskustelemaan, mutta minun puolesta kiitos. Kiitos paljon. Ja kiva kun pääsit kuuntelemaan, lähde seuraamaan meitä someissa ja nähdään ensi jaksossa.